niin mä otankin tästä eteenpäin. Mennään vielä aika kovassa kirissä. Vähän pienennettiin vielä jenua, kun meidän on käsissä. Että aika kovia puuskia täällä on. Mitä se oli 50 solmua? 40 solmua niin välillä. Normaalisti ollaan siinä alle 30. Mutta tästä kannelta katsottuna niin aallot on aika lailla mahtavia. Mä yritän kuvaa tuolta alareunasta miltä sieltä näyttää, koska siellä näyttää aika vauhdikkaa. Niin. Tässä sitten mennään jo. Kuvata, vähän yrittää varoa, ettei kamera täyteen mene. Toinen perä. Nyt kätkö jo munat. Nyt pitäis perään mennä panee mun pölläri kiinni. Joo. Tulee turhaa vettä sinne. Se on suolavettä, siellä on sähkövehkeet siellä alla. Oh. Älä varos vähän. Onks se ollut kiinni toi? Oi paska. Kamerakas. Sit sano perään, Pimmo tulee ylös, niin se ottaa se alimman laudan siitä tohon luukkuun. Nyt kun tulee alas. Hyvä, ja pääse sivuikkuna kans. Kai se on jo. Sitten ota hei semmonen niistä harmaista laudasta. Se alalauta se on siellä pöydän alla. Se alimmainen luukunlauta, tämä. Tuon pöydän alla siinä sen joku kasan. Ei se ole selkänojan, se on se ylempi. Okay. Se on siellä pöydän alla ihan. Mä laitoin sen siihen selkänojaan. No joo, mutta mä otin sen pois kun se lähti liikkeelle. Sitten aina nyt tulee. Nyt pitäis saada purjetta käteen. Laitetaan etelään päin, jos tää tulee mahdottoman.